Keskimatolla päättyy kamppailu Matt B. Winner Vladimir Poskarev Venäjä ja Sia. Keskimatolle seuraavaksi 76 kiloisia ja 250 ottelunumero. Matt B. 76 kilos, match number 250. Asik Kalstian, Armenia. Leonid Humen, Ukraina, Ukraine. Venäläinen. Winner on the match, Viktor Sirko, Venäjä, Rasia, 10-0 pisteitä. Sitten Matto C, raskaita miehiä, 130 kiloa, ottelu 276. Match, category 130 kilos, Eddie Benson, Ruotsi, Sweden, Sami Ilvesoksa, Suomi, Finland. Ja Ilvesoksan saunana nyt kaksi voittoa ja yksi tappio. Yksi kamppailu vielä tulee Ilvesoksalla, joten ehdottomasti hopea mahdollisuus on vielä Nurmon Jyvyn miehellä. Seuraava kamppailu sitten C-matolle. 85 kiloisia, ottelu 277. Matchi, category 85 kilos, match number 277. Serafim Tomilin, Venäjä, Rasia. Alexander Mautsev, Venäjä, Rasia. Thank you.
jos paini tuossa tarvetta on, niin vielä tunti aamupainien jälkeen niitä myydään tuolla hallin päädyssä Hanno Pärkän painitossu osastolla, joten vielä saa painitossuja ja tunti vielä aamupainien jälkeen myös jatkuu tuo myynti. Aamatolla päättyy ottelu, Matt A. Winner. Peter Salai, Unkari, Hungary. Seematolla myös...